Olen Annika Saarikko, tiede- ja kulttuuriministeri. Palaan töihin tietenkin innostunein mielin, odottavin mielin ja kuten varmaan kaikki perhevapaalta palaavat, hiukan myös haikeilla tunnelmilla. Kysyn itseltäni, mihin se vuosi vierähti, missä on se pieni nyytti, kuka on tuo ihana aktiivinen pieni poika, joka vaeltaa jo ympäri kotia ja availee kaikki laatikot ja kiipeää joka paikkaan. Tästä eteenpäin elämä on perheen ja työn toivottavasti sujuvaa yhteensovittamista. Tiede- ja kulttuuriministerin tehtävä on minusta sivistyssalkku. Tässä saa hoitaa kaikkia niitä asioita, jotka tekee tästä maasta pohjimmiltaan hyvinvointiyhteiskunnan ja edustaa niitä henkisiä arvoja, jotka vahvistavat myös suomalaisten sydämen sivistystä ja hyvinvointia. Liikunnan, taiteen, tieteen, kulttuurin, kirkon ja nuorison asiat kuuluvat vastuulleni. Tulevan syksyn aikana on edessä monia kiinnostavia kokonaisuuksia, muun muassa niin sanottu Suomen malli lasten harrastamisen mahdollisuuksien vahvistamiseksi, korkeakoulujen sopimusneuvottelujen loppuun saattaminen, mutta tietenkin myös erittäin sumuisena ja huolestuttavana näyttäytyvä koronatilanne, sen jälkihoito ja toisaalta myös arviot siitä, olemmeko vielä tekemisissä taudin ja rajoitusten kanssa myös tulevien kuukausien aikana. Eli innostavia, isoja asioita, hieno kenttä, hienot tahot, joiden kanssa tehdä yhteistyötä, mutta valtavan toisenlainen todellisuus kuin se, josta vuosi sitten perhevapaalle lähdin, tietenkin koronasta nyt johtuen.